Kanssani on tässä Juhani Vaarna. Olet tämmöinen turistityöntekijä, eikö vaan? Kyllä. Onko tämä se titteli, joka on... Näin voi sanoa turistievankelista tai papis ja millä nimikkeellä nyt milloinkin asia tulee esille. Kauanko olet ollut tämmöisessä hommassa? Noin 17 vuotta. Okei, mennään siihen sitten hiukan myöhemmin, mutta otetaan kauempaa sitten taustoja, eli missä päin Suomea olet syntynyt, ilmeisesti Suomessa kumminkin, vaikka nyt on nuo työpaikat ympäri maailmaa olleet. Olen Kiuruvedellä syntynyt ja karjalaisperhe, siirtolaisperheessä osaksi äiti oli savolaisia, mutta isä karjalainen. Mm-hmm. Yrittäjäperhe, äiti piti baaria ja isä oli kuorma-autoilija. Aha. No miten se oma elämä sitten siitä lähti? Oliko opiskeluja ja työuraa? Kyllä näitä hommia? Opiskeluakin ainakin isä yritti, että olisi pitänyt opiskella, mutta koulut jäi kesken ja siitä sitten vaan oma yritysmaailmaan sitten ihan nuorena alta 20-vuotiaana. Aha, minkä alan? Kuljetusliike tietysti, kuorma-autohomma ja sitten myöhemmin perustettiin osakeyhtiömuotoinen kuljetusliike ja korjaamoyritys. Mikä siihen veti, se business vai ne autot? No lapsuuden haave on, niin kuin ihmisillä täytyy olla päämääriä, niin se oli, että ei opiskelu vaan työnteko ja oma yritys ja autojen kanssa ja se veti pienestä pitää isä esimerkki varmaan sinne. Vuonna 1986 möin kuljetusliikkeen pois ja ajattelin, että pidän vuoden lomaa ja menen korjaamoyritykseen töihin, mutta yksi päivä sitten Afrikasta löysin ihteni ja sitä lähti uusi elämänvaihe. Tietenkin uskoon tulo vuonna 1983 muutti elämän perustani ja näkökannan tähän elämään kaikilta osin. No miten se tapahtui? No tietysti se on pitkä touri, mutta Jumalahan puhuu tavalla ja toisella. Ja tietysti viimeinen pointti oli se, että poikani oli sairaana ja Kuopion yliopistollisesta sairaalasta lähdin ajamaan. Rukoilin matkalla, että Jumala vie minne vie, että minä haluan lähteä sinun tietäsi kulkemaan. Ja siinä kun rukoilin, niin sanoin Jumalalle, että tänä iltana haluan ehdottaa tehdä ja pyytää syntien anteeksi ja tehdä uskon ratkaisu. Ja sinä iltana minun puolesta rukoiltiin ja nukuin yöni rauhassa, en muistanut, että vaimoni on sairaalassa ja aamulla soitin sitten, että onko Matti parantunut siellä. Vaimoni sanoi, että ei mitään, että 3 pulloa verta ottivat, että poika ei reagoi millään lailla. Ja minä ajattelin, että onko Jumalaa olemassa, että minä ajattelin, että minä olen tehnyt Jumalan kanssa diilin, vaikka ei hänen kanssa tietenkään voi tehdä mitään. Jumala tekee niin kuin tahtoi, mutta meidän parhaaksi. Ja näin kun ajattelin, niin samassa niin kuin pieni ääni sanoi korvaa, että käske laittaa se puhelimen luuri sen pojan korvaan. Ja niin vaimoni teki sillä Kuopiossa ja minä sanon, että onko isin Matti siellä. Silloin kuului vaimon ilohuudatus ja hän sanoi, että se kuuli, että aukasi toisen silmän ja toisella suupielellä yrittää hymyillä. Ja silloin minun sisäiseen maailmaani kaadettiin jotakin lämmintä. Tiesin, että Jumala on olemassa ja Jumala vastaa. Ja poika nousi 2 tunnin päästä ylös ja alkoi tippalle repiä päästä ja sanoi, että äiti, minulla on nälkä. Mm-hmm. Tänä päivänä Matti on 25-vuotias mies Miamiissa tietokoneinsinöörinä. Ja ainoa mitta, missä minä pärjään, on tämä vyön mitta. No, mikä oli hänen sairautensa laatu silloin? Lääkäri laittoi kysymysmerkin, että ei tiedä, että mikä aiheutti ja mikä paranti, mutta minä sanon, että Jumala veti minua tätä kautta pelastukseen ja kiitos Jumalalle, että tänä päivänä saan olla uskossa. No, miten tähän sitten lääkärit ja sairaanhoitajat suhtautuivat tähän totta kai tapaukseen? Ihmetellen suhtautuvat ja siinä joku sairaanhoitaja ja lääkäri kulki ohi siitä eristyshuoneessa ja lasi sitä vaatteet täytyy vaihtaa ja sanoi, että sama on äiti, mutta lapsi ei ole sama. Joo. Se tapahtui niin äkkiä. Niin suuri muutos. Niin. Joo. No, oliko tälle uskoontulolle taustaa sitten kotona, oliko se uskova vai? No meillä on sillä lailla, että äitini on körttiläistä perheestä, isä on normaali luterilainen ortodoksi perheenjäsen, että meillä ei hyvinkään paljon, ei oikein hyvää malliesimerkki isä ja äiti, että siinä ei mitään, mutta
äitini oli joutunut pitämään körttivaatteita joskus lapsuudessa väkipakolla. Ja hän oli päättänyt, että hän ei puhu lapsilleen mitään, että ne saa itse valita. Ja meidän perheessä ei puhuttu uskoasioita mitään. Tietenkin silloin, kun uskoon tuli, niin sitten äitille tuli hätä, että jos se onkin sitten väärä, kun ei tunnettu, mihinkä helluntalaisuuteen mennään. Mutta niinhän se on, kun ei tunneta, niin sitä voidaan kaikkia negatiivisia asioita ajatella. Ja ei sillä ole mitään väliä, mihin seurakuntaan me kuuluttaa, vaan onko Jeesus pelastanut minut ja sinut. Se on tärkeä asia. No, miten siitä sitten, kun oli tullut uskoon, niin tämä kutsu Jumalan valtakunnan työhön, niin kuin sanonta kuuluu, eli hengelliseen työhön, niin tapahtui? No tietenkin heti tuntui, että se mikä elämässä oli tärkeintä, että oma kuljetusliike ja korjaamoyritys, että nämä on minun elämäni kaikki asiat ja että tätä minä haluan tehdä, niin ei se muuttunut hetkessä siinä, mutta vuosien aikana sitten yhtäkkiä tuli asia tilanne näin, että se mikä on ollut ennen tärkeintä, niin ei ollutkaan enää niin tärkeää. Jouluaamu 85, kun olin lähdössä ajoon, niin tämä samainen Matti, joka uskoon tulossa vaikutti siihen, että meille tuli päätös myydä firma. 4 aikaan, kun olin lähdössä, niin poika nousi ylös ja sanoi, että isi, älä lähde. Oli 7. joulu, kun lähdin turpeen ajoon. Täältäkin minun autot ajoi täältä Kiteen Tohmajärven puolelta. Ja silloin minä ajattelin, että onko minä niin ahne, että minulla ei ole joulua, vaan mistä se johtuu. Ei ole perhettä, perhe-elämää. Siitä lähti prosessi eteenpäin sitten ja johti yrityksen myyntiin. Ja ajatuksella, että menen toiseen yritykseen ja helpotan sitten työtaakkaa ja aikaa perheelle. Mutta se johti siihen, että eräänä päivänä olin sitten Afrikassa ja sitä kautta Jumala johdatteli sitten Raamattukouluun ja Amerikan puolelle 15 vuodeksi sitten Kanadaan ja Amerikkaan ja nyt ollaan Thaimaassa. Siellä Afrikassa kun tapahtui sitten jotain ratkaisevaa vai miten se? Ei, se tapahtui paljon ennemmin Afrikkaan lähtöä tapahtui se ratkaiseva, että oli yritys myyty ja Jumala alkoi puhumaan, että tämä on sinun työs, minä olen varannut sinulle jotakin muuta, vaikka minä en sillä hetkellä tiennyt mikä se on. Mm-hmm. No mites, minkälainen maa tämä Amerikka oli ja minkälaiset kokemukset sieltä ja kauanko sillä meni? Amerikassa meni lähes 15 vuotta, yli 14 vuotta ja oikein hyvät kokemukset. Se mitä tehtävää minä teen, on niin turistipastorin evankelista vakanssilla siellä ja kaikkea mitä ihmiselämään tulee. Ihmiset ulkomailla ovat siellä, niin siellä ei ole suomalaista sosiaaliturvaverkostoa, tukiverkostoa ympärillä, että me autamme kaikissa sairaala- ja onnettomuustilanteissa ja yleensäkin semmoista mitä mistäkin ja minnekä mennään ja kaikkea tämmöistä, sitä hyvin arkisiakin asioita hoidettiin. Joskus oltiin ruumishuoneella kuvaa ottamassa tai jossakin kaikessa mahdollisessa, mutta yleensä se, että kun ihmisten kanssa oltiin, niin sitten moni, kun ollaan pois omasta kotimaasta, niin voi sanoa, että ei sanat uskovainen ja onko teillä kirkko täällä ja parhaillaan 400 ihmistä tuli kotikirkkoon sitten kuulemaan Jumalan sanaa sille. Joo. Floridassa nyt on aika paljon tämmöisiä, tiedetään, varakkaita suomalaisia. Ja oliko sinne valikoitunut tietynlainen suomalaisryhmä sitten, joka siellä aikaansa vietti ja elämänsä eli, vai oliko siellä ihan laidasta laitaan? Kyllä laidasta laittaa, että yksi osa on tietysti Suomesta tulleet, jotka talven eläkkeellä olevat, taikka sitten jotka pystyvät työelämästä irrottautumaan, semmoinen porukka. Mutta suurimman osan muodostui siitä, että eri puolilta Yhdysvaltoja ja Kanadaa tulleet suomalaiset tulivat talveen viettämään sinne ja monet muuttivat sitten eläkepäivillä sinne etelän lämpöön. Ja Floridahan on saanut siitä, että sillä kaikkia veropakolaisia tai tämmöisiä, mutta niin kuin monessa muussakin asiassa, niin yksi ihminen tekee sen leiman jollekin paikkakunnalle ja ei sitä ole. Siellä on hyviä yrittäjiä, paljon suomalaisia yrittäjiä ja suomalaiset on menestynyt hyvin monessa eri asioissa siellä ja lyöneet oman leimansa Amerikan mantereelle. Niin, kokiko siellä sitten jotain glamouria tai tämmöistä, vai oliko se arkista puurtamista ja ahertamista? Ihan arkista puurtamista kyllä tietenkin monessa suhteessa siinä koki monia asioita, että niitä ihmisiä, joita täällä Suomessa ei voida kohdata ja tavoittaa ja
joiden kanssa ei voida puhua hengellistä asioista, niin siellä voittiin, kun ollaan vähän irti omasta maasta, niin me ollaan vähän vapaampia mekin suomalaiset ja voidaan jopa taputtaa kirkossa. Mm. Ja siellä Eijamerilit ja muut kun vaikuttaa, niin heille varmaan on helppokin taputtaa. Kyllä, se on niin mahtavaa ja sillä Winvestit ja kaikki tämän suomalaiset tapahtumat, niin yhteiskunta ja seurakuntatoiminta, kaikki tämä, se on läheistä amerikkalaiseen systeemiin kuuluu. Ja niin kuin tutkittiin, bisnesmaailma tutki joku 10 vuotta sitten, että mihinkä ihmiset menevät vapaa-aikana, että ajateltiin, että mistä voitaisiin enemmän rahaa saada, niin ajattelin Amerikassa, että urheilu on se alue, jossa eniten käy ihmisiä. Ja kun tutkittiin eri puolilta kaikista osavaltioista, niin huomattiin, että kristilliset kirkot oli, jotka vetivät 98 miljoonaa viikoittaista kävijätä Amerikassa joka viikko kirkkoon. 98 miljoonaa ja niin. Siellä on 200 miljoonaa. 300 miljoonaa ihmistä. Että löytyisikö Suomesta 33% viikoittaisia kirkossa kävijöitä? Sitä ei kerrota meillä, kaikkea huonoa kerrotaan Amerikasta. Toki siellä huonoakin. Mites sitten tuli siirtyminen tänne aika kauas Amerikasta, eli sinne Thaimaahan, jossa nyt olet ollut? Thaimaahan tuli semmoinen tilanne, että kun oli vuosia oltu siellä ja 2000 syksyllä 4 kuukauden aktiomatkalla, jossa me kesät olimme eri puolilla Kanadaa, USAta sitten evankelioimassa ja pidimme tilaisuuksia siellä suomalaisessa helluntaikirkossa ja baptisti- ja luterilaisessa kirkossa ja apostolisessa näissä lestaatiokirkossa erilaisissa seurakunnissa, niin 4 kuukauden jälkeen olimme oikein väsyneitä ja sitten eräänä iltana olimme erään pastorin luona sitten Floridassa ja siinä rukoilimme ja kiitimme hyvästä kesästä ja yhtäkkiä Jumala antoi sanoman, että olet työsi tehnyt ja minä siirrän sinut eri maihin ja maaosiin ja ajattelin silloin, että varmaankin tämä tapahtuu sitten ehkä 3, 4, 5 vuoden päästä, milloin se on, mutta tammikuussa tuli Ristiltä liikemiehiltä soitto, että patteille pitää lähteä, että 4 itsemurhaa on suomalaisten miesten keskuudessa siellä, että jotakin täytyisi tehdä siellä. Joo. Ja koit sitten sen Jumalan tahtona? No minä tietenkin kieltäydyn, kun soitettiin ensimmäisen kerran, ajattelin, että Jumalan täytyy vahvistaa tämä, että jos tämä on Jumalan tahto, niin asioille tulee vahvistus. Ja keväällä sitten 2-3 kuukautta myöhemmin sitä Suomen soitosta, niin sitten tuli Suomeen puhelu, mulla oli puhelu ja sinä sitten rupesimme rukoilemaan ja tuli eri ihmisen kautta sama sanoma. Ihmisen, jota en ollut tavannut 15 vuotta. Joo. Ja silloin minä sanon, että jos Jumala todella haluat, niin minä lähden käymään ja katsomaan siellä. Ja niin me mentiin ja siitä alkoi työ sitten Thaimaan Pattajalla. Millaista on tämä aika nyt ollut? Siihen sisältyy myös tämä surullisen kuuluisa tai koko maailmaa järkyttänyt tsunami-onnettomuus. Tietenkin alkuun, kun Pattajalla aloitimme tämän työn, niin ensimmäisen kerran muistan erääseen suomalaispaariin tyttöpaikkaan vein ilmoitusta sinne, että olisi kirkkotilaisuus. Niin paari omistaja sanoi, että ei se oikein käy tämmöiseen tyttöpaikkaan. Niin minä sanon, että jos Jeesus eläisi, niin hän tulisi tänne ensin, että ei terve tarvitse parantajaa, vaan sairaat. Ja uskoisin, että Jeesusta jo syytettiin siihen aikaan, että hän väärässä paikassa on syntisten kanssa. Jeesus on tullut syntisiä pelastamaan ja niin se ilmoitus saa jäädä siihen. Ja monet senkin pari asiakkaat silloin, kun tarve tuli, ne tulivat kirkkoon ja halusivat esirukosta ja niin lähti eteenpäin. Ja tsunami kun tuli sitten se muutti monella tavalla asiat sitten. Lähdimme sinne auttamaan Risto Vierulla ja Teresa, joka on täällä Tohmajärvellä töissä ja meitä oli 5 muuta ja sitten 20 jäi kiertämään sairaalata siellä Bangkokin alueella. Ja ei ikään toivoisi, että joutuisi uudelleen tai semmoista tapahtumaa todistamaan, että kyllä se semmoinen, mutta yksi hyvä asia, kun ajatellaan tässä huonossa kaikessa, niin kaikki suomalaiset oli osannut rukoilla. Ne ainakin, joita saamme jututtaa sairaalossa ja ambulanssilennolle lähdössä tai hotelleissa, jotka oli pelastunut. Joo.
yksikin tilanne muistuu mieleen. Eräs nainen kertoi, joka miehensä kanssa pelastui, olivat puussa, palmussa ja pari tuntia roikkuneet reilusti siinä. Ja nainen sanoi, että hän ei jaksa enää ollenkaan. Ja rukoili siinä, että Jumala auta ja että nyt minä en enää jaksa. Niin samassa tunti, kun vesi lähti laskemaan ja voimat riitti siihen asti, että vesi laski ja pääsi pois sieltä puusta. Joo. Että kyllä siellä on monen erilaista tapahtumata, en käy nyt erittelemään tässä, mutta jokaisella oli ihme pelastuminen. Ja yksi asia, mikä tulee mieleen, nuori 2-vuotias poika, jonka äiti kuoli ja isä loukkaantui vakavasti, mummu ja ukki, niin poika löydettiin 700-800 metriä sieltä hiekkatieltä istumasta ja sen tapahtuman jälkeen kukaan ei tiedä mistä kautta se meni. Koko maailma näki tämän pojan ja kun me nähtiin televisiossa ensimmäisen kerran, me sanottiin, että tuo on suomalainen poika ja ilmeni, että hän on kärkkääsiä täältä Lieksasta isänsä ukkinsa puolelta ja ruotsalainen äiti ja poika pelastui ja löyti vanhemmat sitten. Meidän tehtävä olikin, että parhaillaan 4 paikasta löytyi perheenjäsenet toisistaan tietämättä viety eri puolille ja pelastuneet sillä. Monia perheitä ei sitten löytynyt ollenkaan. No miten täällä sitten nyt on tilanteet normalisoitunut ilmeisesti siitä ja siellä hengellistä työtä tehdään. Millainen vastaanotto suomalaisten keskuudessa on ollut? Suomalaisten keskuudessa on oikein hyvä vastaanotto, että ihan yllätys on, että monet haluavat tulla lomalla juuri kuuntelemaan Jumalan sanaa ja hiljentymään ja antamaan aikaa myös tälle alueelle, ruokkimaan sitä hengellistä minää. Ja kun he tulevat, niin jos tähän loppuun otetaan se sanoma, jonka he kuulee Juhani Vahrinalta, mikä se on ihan pähkinänkuoressa? Pähkinänkuoressa haluaisin sanoa, että Jeesus rakastaa sinua ystäväni ja haluaa pelastaa sinut. Ei merkitse mihin kirkkoon tai mihin yhteisöön kuulut, mutta yksi asia on tärkeä. Kerran taivaaseen tahdomme mennä. Se on tärkeää, että Jeesus Kristus on minun pelastajani ja Herrani. Ja vain sinä ja minä voimme sanoa,